Oikein okay, hyvää huomenta ja kiitoksia kaikille. Teitä on aika paljon siellä kameran toisella puolella. Ollaan tosi iloisia indieplaysillä siitä, että olet päässyt osallistumaan mukaan. Äh, tervetuloa siis mukaan Aidon vaikuttavuuden webinaariin. Mun nimi on Sanna Mämmi. Mä toimin Indieplaceissä senior kreativena. Tänään me puhutaan siis vaikuttajien kanssa siitä aitoudesta, mitä on aito brand match ja niin edelleen. Mulla on vieraana täällä Juhani Koskinen ja Julia Tureen ja saadaan myös yksi videotervehdys. Lisäksi meillä on case esittelyä tiedossa, Atrian Case jyvä broiler. Meillä on vieraana markkinointipäällikkö Maria Orassaari. Sen lisäksi puhutaan asuntosäätiön caseista, konseptinimeltä Minun rakas kotini. Meillä on vieraana viestintäasiantuntija Tanja Oksa ja markkinointipäällikkö Henna Lintukangas. Ja sitten lopuksi meidän oma IndiePlacen strategi Lassi Suoranta tulee kertomaan pikkasen, semmoisia asioita, että miten tästä maailmantilanteessa oikein kannattaa tällä hetkellä markkinoinnista toimia. Mutta mennään meidän ensimmäiseen osioon suoraan sen pidemmittä puheitta. Aito sisältö toimii. Totta kai se toimii. Vaikuttavaa reaalityö somessa. Mulla on vieraana Juhani Koskinen ja Julia Tureen, eli Julia Ihminen, mutta katsotaan ensin tähän väliin Natan Salmelan videotervehdys. Moi, mä oon Nata Salmela. Mä oon toiminut vaikuttajana yli 12 vuotta. Ja mä oon saanut urani aikana aika usein kuulla kiitosta siitä, että mä oon niin ihanan aito. Tällä musta tuntuu mun seuraani tarkoittavat useimmiten sitä, että mun sisältö on todella samaistuttavaa Kaikki ne ryönineen, päiväkotineen, vaipoineen, likoineen ja mitä on. Ja täytyykin vaikuttaa ja nää, niinku pistää silmään, että somessa ajatellaan, että aito sisältö on sitä, että on likaista ja rumaa ja feikkeä on se, että on kivaa ja kaunista. En itse samaistu tähän malliin tietenkään, koska ihan niin kuin meistä jokaisella joskus elämässä Menee vähän siistimmin ja toisin sitten ei, joskus sitten ei. No mitä aitous sitten on? Musta ainakin somessa se on sitä, että uskaltaa olla oma itsensä eikä häpeille niin näyttää sitä omaa todellista puolta. Onko se sitä, että esiintyy ilman filtteriä tai ilman meikkiä, näyttää kaaosta tai puhuu omista sosiaalisista ongelmistaan. joka Jokainen määrittää sen yksityisyyden rajan ihan itse. Mutta ainakin semmoinen asia somessa on hyvä ottaa, kun puhutaan aitoudesta, että kertoo niitä asioita, mistä kertoisi ihan kenelle tahansa muullekin ihmiselle, kenet ensimmäistä kertaa tapaa. Minä en tee minkälaista eroa sen välillä, että tapahtuuko joku asia somessa vai reaalimaailmassa. Ihan yhtä samaa kaikki on meikäläiselle. Näillä puheilla toivon ainakin itse rehellisempää somea. Ei sen tarvitse likaista rumaa olla, eikä kyllä välttämättä kauheen sliipattuakaan, mutta sellaista, että meitä ihmisinä ei ajateltaisi pelkästään erikseen somevaikuttajina tai erikseen ei somevaikuttajina, vaan ymmärrettäisiin, että tämäkin on ihan minun tavallista arkeani. Mulla on täällä studiosta vieraana Julia Tureen, eli Julia Ihminen. Tervetuloa. Kiitos. <laughs> ja Juhani Koskinen. Tervetuloa molemmille. Kiitos paljon. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Hei, mitä teille tarkoittaa aito sisältö? No, tässä just nauraskelin tuossa, kun tulin tänne, että tota, et mä, mä oon täällä puhumassa ehkä siitä, että miten ei välttämättä yritetä olla jotain muuta kuin on, mutta silti mä itse näytän häristo tällä hetkellä. Mutta mut tota, kyllä mä se itse ajattelen silleen, että se on, aito on, se on luonnollista, se on tavallaan sellaista, mikä monesti tulee myös vähän niin itsestään ja se on niin jokaisella ihmisellä on vähän oman näköistä juttua tuo sitä, sitä rohkeasti esiin, niin se on sitä myöskin, ja, ja niin, no niin, kyllä on paljon puhuttu just siitä filtereiden käytöstä, kuvien muokkaamisesta ja näin, niin totta kai, totta kai se myös kuuluu sosiaaliseen mediaan, ja vähän voidaan tehdä, tehdä kaikenlaisia jippoja niille sisällöille, mutta, mutta itse tykkään myös sellaisestakin, että, että tosi rehellistä ja välttämättä ei kauheasti mitään muokkaillakaan, niin se on ehkä aitoa myös mun mielestä liiallista kaunistelua. Miltä se aito sisältö tuntuu? No mun mielestä siinä tärkeää on tietynlainen häpeämättömyys. Ja jotkut voisivat kutsua sitä rohkeudeksi, mutta mun mielestä se nimenomaan pointti on siinä, että ei saa hävetä sitä, mitä tekee, koska jos hetkeksi pysähtyy ajattelemaan, että täällä mä olla puhun kameralla, niin onhan tämä nyt vähän kummallista. Niin Sitten vaan niin pitää olla sille, että ei väli, että ihan sama, mitä ihmiset ajattelee, että mä vaan jatkan. Ja mä itse saan vaikka tosi paljon kiitosta niin siitä, Mä teen niin kuin lapsiperhesisältöä, niin usein meillä on aika läävästä ja sitten välillä on tosi siistiä, mm. siis, että et niin et molempia, että on niin kuin välillä tosi kivan näköistä ja ihanaa ja välillä on on superläävästä ja jotkut ja niin vaipat tursoa jostain roskiksesta ja, ja sitten sit mä saan kiitosta siitä, että hei, että meilläkin on just tuon näköistä, että ihanaa, että uskallat näyttää sitä mm. ja mulle siinä ei ole mitään uskallusta, kun mulla on jotenkin semmoinen Mä olen tehnyt tätä niin monta vuotta, että minulla on niin häpeä poistunut aika tavalla tästä hommasta. Ja, ja mä en tiedä, onko se hyvä vai huono, mutta näin se kuitenkin on. Onko nämä just sellaisia tilanteita, että vaippoja näkyy joka paikassa? Ja, ja minkälaisista tilanteista on niin helpointa tehdä sitä aitoa sisä, sisältöä? Onko siinä joku sellainen, että selkeästi huomaa, että okei, tästä tulee aidosti ja tässä sitten saattaisi tulla epäaidosti. Että niin kuin... oli tosi hyvä nosto toi, et just, et, et joskus on siistiä, joskus on sekaista, kaikki kuuluu elämään ja näin. Et miettii, totta kai, on välillä ja ammattikuva ja ottamia hienoja kuvia. Mä oon pukeutunut hienosti vaikka johonkin juhliin, niin se on niinku kiva näyttää. Mutta sitten taisi joku niinku nopea tollanen, ihan ja näköinen, näköinen, kuva, niin voi toimia ihan yhtä lailla. Mutta en mä, mä tuosta mikä sun kysymys oli? Mun kysymys oli, että minkälaisista tilanteista tai aihealueista niin, on helpoittaa sitä? Niin, ajattelin niin, se, se silleen, että monesti se tulee, että jos sun tulee eteen joku yhtäkkiä arjessa, elämässä esimerkiksi joku asia, Ja mm. niin sit kun sitä, just, mäkin olen vuoden tehnyt tätä, niin monesti tulee mieleen, että hei, että tämä on hauska tai ei niin hauska juttu, että tämän voisi jakaa. Niin silloinhan se on niin kuin yleensä ainakin tosi luonnollinen, että se on yksi sellainen, miten mä, miten mä koen. Että se, ei välttämättä ole kovin suunniteltukaan, mutta vaan, vaan tulee sellainen hetki elämässä eteenpäin. ne voiko, sanoa, että niinku aidot sisällöt tulee siitä, siitä, hetkestä saman tien vai, vai voiko, voiko, niitä miettiä myös etukäteen? Ää, molempia ehdottomasti. Usein niin aidoimmat tulee siitä, kun on sellainen, että huh, huh, sai vietyä lapset päiväkotiin nyt. Nyt tällaista, mutta sitten mulla on kyllä sellainen muistiossa aina, sille, että näistä aiheista haluan puhua, maanantaina puhut tästä, tiistaina puhut tästä, sunnuntaille säästä tämä iso asia, joka herättää paljon keskustelua, koska silloin on somessa jengiä. Et mun mielestä se on molempia ja onhan se, niin kuin, et, et työtä tämäkin on silleen, että et kyllähän niin kuin, työtäkin suunnitellaan, että kyllä mä aina mietin, että et, et jos mä haluan puhua jostain vaikka yhteiskunnallisesta aiheesta, joka on täysin aitoa, koska se tulee minusta itsestäni ja mulla on joku mielipide, niin se saattaa välillä nousta siitä, että mä luen Hesarista jonkun jutun ja niin kuin, tuohdun. Musta tuntuu, että mä oon nykyään semmoinen keski ihminen, joka vaan lukee lehtiä ja tuohtuu kaikesta. Ja sitten taas toisaalta, jos on joku semmoinen vähän isompi juttu, niin sitten mä voin säästellä se johonkin, jos päivään, päivä, että mä tiedän, että mulla on vaikka aikaa olla siellä somessa, koska jonain päivänä ei ole aikaa, niin turhaa on turha aloittaa mitään isoa keskustelua. Ja nekin on aitoja sisältöjä. Miten se aidosti luotu sisältö vaikuttaa yleisöön? Niin vähän tästä pikkasen liipattiin mm. sitä asiaa, mutta minkälaisia palautteita sieltä tulee? No, yksi iso sana ehkä tässä koen, että on sellainen samaistuminen, että, mm. monesti sullakin just kun teet perhesisältöä, niin varmaan just paljon seuraajia, joilla on myös perhettä ja pystytään niin samaistumaan niihin asioihin. Mulla on vähän, vähän erilaista sisältö, että ei ole, perheeseen kuuluu puoliso ja pieni koira. Että se on sitten taas että esimerkiksi koiran sisältö hyvin paljon, että joskus joku kysyy, että onko tämä Juhanin tili vai sen koira, Matti koiran tili. Mutta, mm. mutta, mutta tota, samaistuttavuus on mun mielestä ainakin yksi sellainen, että, että ihmiset pystyvät samaistumaan. Ja tunteiden herättäminen, mm. että on se sitten millainen tunne tahansa, niin itse koen, että se on aina hyvä juttu ja, ja positiivista, että, että joku värähtää. Sattuu, ja mäkin ainakin niin näen sellaisessa arjessa koko ajan sellaista huumoria, että mun mielestä niin melkein mikä tahansa asia on hauskaa, niin sitten mä näen sen sellaisten siellä läpi, niin kyllä se niin kuin aitoa on. Jos me yhdistetään sitten tämä aitous kaupalliseen vaikuttajayhteistyöhön, mä tiivistän näitä asioita, Joo. koska mulle näytetään, että mennään eteenpäin. Meillä on siellä Niin. Että, että jos me sisäll sisällytetään nyt se kaupallinen sisältö, kaupallinen vaikuttajayhteistyö siihen aitoon sisältöön, niin miten syntyy aito kaupallinen yhteistyö ja sisältö? Onko näiden elementtien yhdistäminen teidän mielestänne vaikeaa? No, kyllä se työtä vaatii, koska se vaatii nimenomaan sitä suunnittelua. Se on vähän samasta äh, kuin se, että et päätän, että tuonne päivänä puhun tästä aiheesta. Eli sellaista, että se ei ole ihan sellaista spontaania samalla tavalla kuin joskus alkuaikoina, kun kaupalliset yhteistyöt oli aika sellaisia, niin kuin, että ne oli ehkä vähän sellaisia amatöörimäisiä, että vaan roiskasti joku kuva jonnekin, niin, niin kyllähän se vähän enemmän vaatii sellaista epäspontaaniutta, mutta kyllä sen aidoksi saa, kun se tuote on sellainen, joka oikeasti sopii siihen arkeen jotenkin järkevästi ja, ja nimenomaan niihin omiin arvoihin, että jos yhtäkkiä alkaisi mainostaa jotain aivan sellaista, joka ei kaikki tietää tai ei ihmisen mielipiteisiä ollenkaan, niin kyllä, sit, sit kyllä paistaisi, aitois. Joo. ja, no, ja ajattelen just niin, että se, ne kaupalliset yhteistyöt, mainokset, että ne ei välttämättä pomppaa sieltä fiidistä tai, tai muusta sisällöstä mitenkään niin kuin erityisemmin esiin, vaan ne sopivat myös sinne. Ja toi oli tuo suunnitelmallisuusasia, että totta kai kun tehdään töitä, niin ne täytyy suunnitella hyvin. Ja monestikin kun kun mä mietin, että millaisia sisältöjä mä asiakkaille esimerkiksi teen, niin siinä hetkessä, kun mä alan niitä tehdä, niin, niin siinäkin tulee semmoista pinta-brainstormausta ja sitten tulee spontaanisti jotain ideoita ja sitten toteutetaan ja sitten sit mahdollisesti tulee ulos. Otatteko vastaan minkä tahansa laisia kaupallisia yhteistyöpyyntöjä? Mä ei tietenkään. <coughs> ei ei, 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 ei Tämä olisi aivan ammatillinen <coughs> tuho. tuho, tuho. Mistä, löytyy, mistä löytyy se aito brand match? Nykyään äh, niin brandmatchien tekijät ovat hirveän ammattimaisia, että ne tietävät, että mm. ket, kuka voi sopia mihinkin, niin siitähän ei vaan kukaan tule ehdottomaan... No, en ala luetella, että mitä kaikkea mä en tekisi tässä, mm. mutta siis joudun niin kuin sanomaan, että en missään tapauksessa, mutta joskus tulee vaikka sellaisia, että, että kysytään, että onko sulla tämä vakuutusyhtiö, jos mä sanon, että ei, että minulla on toinen ja sitten mä en tee sitä, että sitä. Et, et kyllä sen niin pitää istua tosi selkeästi. mitä niin en, en, en halua valehdella kenellekään, että mä niin ostaa tämän vakuutusyhtiön vakuutus, jos mulla on itselläni niin toinen. Mm, ja, ja tä, täytyy sanoa myös, se, myös että se on etuoikeus, että saa olla sellaisessa tilanteessa tietysti, että on varaa valita ja näin, koska kyseessä on kuitenkin työ. Mutta kyllä itsekin just pyrkii siihen, että ne on semmoisia ne yhteistyötä, että jos tuossa kadulla joku tulee kysyä, että miksi mainosti tätä tuotetta ja palvelua, niin sitten pystyn sanomaan hänelle siihen että sen takia, että se sopii. sopii. Mä käyttäisin sitä vaikka ilmankin tällaista diiliä. Erittäin hyvä. Tähän meidän on hyvä lopettaa. Kiitoksia Juhani Koskinen, kiitoksia Julia Tureen. Ja me siirrytään nyt sitten eteenpäin. Meillä on tulossa nimittäin seuraavaksi... Keis, hyvä Broiler eli Jyvä bravuuri. miten luova konsepti koukuttaa monikanavaisesti ja sitten kotiutuu brändille. Ja mulla on vieraana Atrian markkinointipäällikkö Maria Orassaari. Kiva, että sä pääsit kokkaamaan meikäläisen kanssa näitä Jyvä tuotteita. Käy ihmeessä tsekkaamassa mun laiskanlauantai-kana kanaresepti Käy säkin on mun Jyväbravuri IFC. Loista resepti. Täydellistä. Tää on täysin suomalainen antibioottivapaa tuote. Että on hyvä. että eihän tää niin vaikeeta ollutkaan. Lähetään hymyilyttämään. Nyt on kiekko maalissa. Mä Se Mä oon ikinä näin hyvän näköistä kanaa. Tästä tulee haimaallinen varrasmatka. Arjessa, mutta se yksinkertaisimmat jutut on nyt parhaita. Pakko olla ylpeä. Mm, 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 raakainen, se on se juttu. Sairaan hyvä. Jyvä projain, Tervetuloa takaisin. Meillä on tosiaan nyt täällä vieraana Atrian markkinointipäällikkö Maria Orasaari. Tervetuloa. Moikka. Ihanaa, kun olet tänne päässyt paikalle. <tos> <Tervetuloa>. <tos> Hei. Me tehtiin teidän kanssa viime vuonna hyvin onnistunut Jyvä Bravuri-kampanja. Ja, mm. ja Tuossa nähtiinkin pikkasen ää, äsken Jyvä Bravuri-konseptista. Sen ympärillä oli yhdeksän vaikuttajaa. He pääsivät luomaan ää, tämmöisistä premium-raaka-aineista oman houkuttelevan Jyvä Bravuri Signature-reseptinsä, jonka keskiössä sitten oli Jyvä Brailler tuote ja tuossa nähtiinkin vähän Hans Välimäkiä, hän toimi siellä ruoan asiantuntijana läpitän koko yhteistyön. Ja sitten yhdeksän vaihtuvaa vaikuttaja pääsi osalliseksi kampanjaan tuomaan tämmöistä niin kuin samaistumispintaa ja vähän madaltamaan tuotteiden ja reseptien kokeilukynnystä. Niin kerrotko meille, että minkälainen haaste teillä oli Jyvä Broilerin suhteen viime vuonna, kun ennen kuin lähdettiin tätä kampanjaa kehittämään? Ensinnäkin me haluttiin vähän niin kuin päivittää sitä tapaa, mitä me tehdään broileria ja, ja tuoda sitä vahvemmin myös niin kuin someen ja ylipäänsä kehittää sitä tekemistä siellä. Toinen asia tietysti, jos me mietitään siipikarja, hyllyä kaupassa, kun sä meet siihen hyllyyn. Siellähän on tuotteita hmm. todella paljon, ne on aika saman samannäköisiä, aika saman samanoloisia, mutta sitten taas jyväbroiler ero niistä vähän. Siellä on eri, eri tavalla sitä maustetaan ja se on vähän eri, eri niin kuin leikattu eri tavalla, isommat fileet ja muuta, ja me haluttiin niin kun, tuoda sitä myös lähemmäs kuluttajaa, että hän löytää sitä, millä tavalla me sitä, tai miten se eroaa ehkä muista tuotteista, mitkä on tällä hetkellä löytyy hyllystä. Joo. Miksi te halusitte lähteä ratkoa tätä haastetta just vaikuttajamarkkinoinnin keinoin? No me nähtiin, että se tuo monipuolisuutta, ja se tuo myös sitä lähestyttävyyttä, ja se tuo sitä myös suoraan, ö, niin kun, lähemmäs, että miten sä voit sitä käyttää, uusia ideoita, uusia reseptejä, ja miten, miten huippukokki ratkaisee tämmöisiä arjen ruokahaasteita. Joo. No In -Place ratkaisussahan luotiin hyvin tämmöinen hauska hyvä Pravuuri. Mm. Jyvä on mun mielestä ihana nimi. konsepti, josta jossa tosiaan Hans Välimäki äh, oli siinä johtamassa, ja vaikuttajat ideoi mm. omat nämä Jyvä pravuuri äh, signature reseptit jossa se tuote oli, tuote oli siinä keskiössä. Ja, ja, nämä reseptin kaikki ne valmistushet, valmistushetket videoitiin. Mm -hmm. Niin Millä tavalla tämä hyväpravuuri konsepti otettiin vastaan Atrialla? Mitä te, oli, mitä te tuumasitte tästä? No siis se, sehän oli todella onnistunut. Kaikin puolin sieltä tuli hyviä reseptejä, siellä oli hyvä buugi päällä ylipäänsä tekemisessä ja tietysti tuo toi meille myös ihan niin kuin uusia ideoita ja ajatuksia Eli siis Ihan äärimmäisen hyvin otettiin vastaan se oli se oli tosi toimiva ja, ja kiva erilainen konsepti Ky Kyllä äh, Kokkaushetkestä Käytettiin Hansin kanssa ja näiden vaikuttajien kanssa niin videomateriaaleja hyvin monikanavaisesti sekä vaikuttajien Omissa kanavissa että myöskin sitten Adrian mainonnassa niin miten te näitte että vaikuttajamarkkinointi toimi yhdessä muun markkinoinnin kanssa? Itse se toimi todella hyvin ja me saatiin tästä koko konseptista todella hyvät tulokset. Me tavoiteltiin todella hyvin ja itse asiassa tietysti me myös nostettiin se omaan mainontaan. Ja sehän toi sitä lisää siihen, kun me nostettiin se omaan mainontaan. Eli kyllähän se, niin kuin, se, se niin kuin tuki sitä kokonaistekemistä. Ja, ja sitten me tuotiin myös niin natiiviä ja me tuotiin sitten myös printtiin. Eli se, se niin näkyy monessa paikassa, moni eri kosketuspisteitä. Niin kyllä ehdottomasti se oli meille onnistuminen ja me nähtiin, että me tavoiteltiin myös laajempaa niin kuin, ryhmää, mitä me yleensä. Me päästiin myös vähän nuorempiin, koska Jyväbroililla on vähän ehkä vanhempi niin kuin, kohderyhmä ylipäänsä, koska ne on vähän arvokkaampia tuotteita ja ne on pienempiä pakkauksia. Mutta nyt me tavoiteltiin niin vähän uutta kohderyhmää. Millä tavalla se tunnettuus laajeni? Miten te, miten te niin huomasitte? No me huomattiin se, si, si, tietysti me tutkittiin näitä, näitä tuloksia ja myös ö, siinä, että kun me oltiin vahvasti näiden vaikuttajien kanssa ja, ja heidän kautta, niin kun heilläkin on nuorempia seuraajia kuin ehkä just ne, ne vanhemmat pariskunnat, niin sitä kautta me myös tavoiteltiin vähän uutta kohderyhmää ja nuorempaa kohderyhmää. Miten tärkeässä roolissa puhuttiin siitä monikanavaisuudesta, mm. mutta miten tärkeässä roolissa se oli tässä kampanjassa? Kyllä se on ylipäänsä se on todella todella tärkeässä roolissa ja me näen vaikuttaja niin kuin tekemiset ja yhteistyö yhtä tärkeä ne on enemmän tai korostuu koko ajan, koska sun pitää olla monipuolisesti paikalla ja sun pitää olla monipuolisesti monissa eri medioissa, koska sä kuitenkin tavoittelet vähän eri tavalla eri medioissa. Ja sen kautta, kun sä oot niin kuin laajasti eri paikoissa, niin tietysti se tavoitettavuus ja ylipäänsä se, että kuluttaja niin kuin kohtaa sen tuotteen ja silloin on helpompi tehdä se ratkaisu sitten, kun sä käyt kaupassa, kun sä tunnistat sen siellä hyllyssä. Joo. Eli vaikuttajia, vaikuttajamarkkinoinnista, vaikuttajayhteistöistä niin on ehdottomasti hyötyä siinä brändin tunnettuuden kehittämisessä, Joo. Kyllä. kun niistä tulee samaistut ja ainakin meillä sekä Jyväbroilerissa että, että Atriassa, niin me käytetään sitä yhä enemmän. Eli se, se on niin kuin, se on selkeästi yksi osa meidän kokonaismarkkinointimiksiä. Se ei ole niin kuin oma vaikuttaja tekeminen, vaan se on osa sitä kokonaisuutta, koska se on kuitenkin todella hyvä tapa puhua kuluttajille jonkun toisen kautta myös, että se kuuluu hänen niin kuin arkeen ja hänen, osana hänen arkea ja hän niin kuin käyttää niitä tuotteita, niin se on vähän eri, kun me puhutaan siitä suoraan niin kuin sitten mainostajana. Joo. Kiitoksia Maria Orassaari. Kiitos. Me liikutaan seuraavaan. Meillä on seuraavaksi tulossa case asuntosäätiö ja puhutaan siitä, että miten vaikuttajamarkkinointi taipuu palvelubisnekseen ja katsotaan tässä vähän keisistä ensin tuloksia. Tervetuloa tähän meikäläisen kotirundille, Matteli. Mä tänään näytän mun lempi asioita täällä meikäläisen kotona. Ihan ekaksi. Tämä on mun lempispotti, nimittäin, ah, oh, juuri tässä Sohvalla. tervetuloa takaisin. Keis Asuntosäätiö. Miten vaikuttajamarkkinointi taipuu palvelubisnekseen ja itse asiassa aika haastavaan toimialaan? Meillä on mukana viestintäasiantuntija Tanja Oksa. Moi. Täällä. Tervetuloa. Kiitos. Ja sitten markkinointipäällikkö Henna Lintukangas. Tervetuloa mukaan. Kiitoksia. Hei, me tehtiin teidän kanssa yhdessä tämmöinen aika, aika laaja kampanja viime syksynä liittyen puhuttiin kodin merkityksestä ja merkityksellisyydestä ja, ja sitten asumisoikeusasumisen hyödyistä, koska siis ä, asuntosäätiöllä on asumisoikeusasuntoja mm -hmm. ja, ja myöskin vuokra-asuntoja. Tavoitteena oli edistää asuntosäätiön tunnettuuta tietysti brändinä, mutta myöskin nostaa asumisoikeusasumisen asuminen tämmöiseksi mielenkiintoiseksi asumisvaihtoehdoksi. Mistä vaiheessa teillä tuli mieleen se, että vaikuttajayhteistyöt, vaikuttajamarkkinointi voisi olla toimiva kokonaisuus teille? No, meillä itse asiassa bränditunnettuuden kasvattaminen on ollut tavoitteena jo pitkään. Ja erityisesti siitä näkökulmasta, kun meillä on tämmöinen yhteiskunnallinen ja voittaa tavoittelematon yhteisö, niin me ollaan haluttu tuoda esiin myös tämmöistä niin kuin pehmeämpää keskustelua liittyen kotiin ja asuntoihin ja erityisesti siitä näkökulmasta, että mitä, minkälainen merkitys kodilla on ihmisten onnellisuuteen ja hyvinvointiin. Ja yhtenä tekona sitten tästä kodin merkityksellisyyden tuomisesta esiin me jo lanseerattiin pari vuotta sitten uusi teemapäivä kalentereihin kuin kodinpäivä, ja tuota, sen markkinoinnin yhteydessä me itse asiassa ensimmäistä kertaa mietittiin, että vaikuttaa markkinointi olisi varmasti paras keino tuoda just sitä kodin merkityksellisyyttä esiin näiden vaikuttajien omien kotien ja tämmöisten aitojen tarinoiden kautta. Ja sitten olisi myös luontava keino niin tuoda esimerkiksi myös asumisoikeusasumista ja asuntosäätiötä. Joo, ei ole justan sanomassa vaan sitä, että yritettiin että sillä, että niin Vaikuttajien seuraajat myös innostuus viettämään sitä kodin päivää. Ajattelin, että tämä on niinku niin. hyvä tapa sitten lanseerata sitä niinku muuallekin kuvaa sitten meidän omille seuraajille. Joo. Me valittiin mukaan siihen yhdeksän vaikuttajaa, eli aika laaja kampanja, joita käytiin tosi tiukalla seulalla läpi. Ja sitten valittiin semmoisia vaikuttajia, joilta kaikilta löytyi jonkinlaista kokemusta ja tarpeeksi tietoa asumisoikeusasumisesta, koska se oli hyvin, hyvin tärkeä osa tätä. Kuinka tärkeässä roolissa te piditte erityisesti sitä, että me löydetään nimenomaan hyvät brändmatchit? No sehän oli ihan ensiarvoisen tärkeä asia. Että ensinnäkin, että nämä vaikuttajat oli semmoisia tavallaan niin kuin profiililtaan, jotka pystyisivät kertomaan asumisesta ja kohtuuhintaisesta asumisesta ja myös asuntosäätiöstä. Ja myöskin, että heillä oli niin kuin joko omakohtaista kokemusta tai riittävästi tietoa asumisoikeudesta, jotta se uskottavuus siinä heidän niin julkaisussaan tuli sitten läpi näille heidän seuraajille. Mm. Minkälainen se vaikuttajavalintaprosessi oli teidän mielestä? Miten? tosi toimiva. erityisesti se, että vaikuttajat haki meille vaikuttajiksi. Että mun teidän toimintatapa on niin kuin mahtava siinä, koska siinä tulee se aitous, jos ihminen itse haluaa hakea siihen rooliin ja kertoa sitä kodistaan kun silleen, että oltaisiin vaan valittu, että me otetaan sinut ja sinut ja sinut. Ja sitten taas mitä te teitte tosi hyvin, niin oli tehnyt se ennakkovalinta meille, että mistä päästiin sitä poolista katsomaan, että ketkä sopisi niin kuin meidän niin kuin brändiin ja toki, että kenen kohderyhmät on sitten niin kuin vastaavat meidän kanssa. Niin se oli tosi, tosi kiva. Se oli tehty meille hyvin helpoksi siihen nähden, että oltiin ensimmäistä kertaa tekemässä tästä vaikuttaa yhteistyötä, niin helpotti kyllä todella paljon. Joo, kyllä sen eteen tehtiin aika paljon, <laughs> paljon töitä. <Hei. lacht> Voisiko semmoinen vaikuttaja toimia, jolla ei ole esimerkiksi tietoa asumisoikeusasumisesta? Voisiko se olla? Voisiko tämmöistä harkita, että lähteekö hän harkitsemaan asumisoikeusasumista tai miten te, mitä te mietitte? Kyllä me tota ajateltiin siinä, että voidaan ottaa myös vaikuttajia mukaan, joilla ei ole kokemusta, mutta toki se silloin vaati sen, että siihen asiaan pitää perehtyä tosi tarkasti. Hmm. Eli asumisoikeus, asuminen on hyvin niin kuin, vielä tuntematon muoto, varsinkin suurimmalle osalle ihmisistä, puhumattakaan, että asuntosäätiökin on vielä tuntematon toimija aika monelle, niin se vaati sitä, että vaikuttajan täytyy itse siihen perehtyä. Että et osallahan oli niin kuin, sitten vanhempien tai muiden läheisten kautta kokemusta siitä asumisoikeusasumisesta, mutta mun mielestä tosi kivasti ja omalla tyylillä kaikki kertoi sitten hekin, jolla ei sitä omakohtaista kokemusta ole ja toivottavasti siellä sitten seuraajatkin innostui asumisoikeusasumisesta. No tästä konseptistahan tuli hirveän tarinallinen, niin kuin puhuttiin mm. siitä kodin päivästä ja, mm. ja, ja näin, että siitä kodin merkityksellisyydestä ja konseptin nimeksi tuli sitten Minun rakas kotini, jossa vaikuttajat pääsi itse kertomaan tästä omasta tarinasta, että mitä se koti heille merkitsee. Miten hyvin teidän mielestä tämmöiset aidot tarinat puri? mun mielestä erittäin hyvin, että sen oikeastaan brändi tämmöinen tunnettuuden kasvattaminen on pitkäjänteistä työtä, mutta just tämmöiset niin tunteikkaat ja niin kuin aidot tarinat, niin ne on just semmoisia, mitkä painuu ihmisille mieleen ja on niin kuin todella hyvää sisältöä, mitä just lähdettiinkin hakemaan tässä, tässä, kampanjassa ja itse kampanjatuloksethan oli aivan loistavia, että saatiin miljoona ää, silmäparia ja kaksi miljoonaa näyttökertaa ja todella hyvät niin kuin sitoutuneisuusarvot myös näiltä seuraajilta. Kyllä, mutta me, mehän tehtiin siihen kokonaisuudessaan erilaisia keinoja, eli meillä oli maksettua vaikuttajamarkkinointiyhteistyötä, toki siinä hyödynnettiin mainontaa, mutta sittenhän meillä oli myös PR siinä mukana. Mm. Mitä mieltä olit, olitte tästä PR-työstä siinä mukana, koska sitten valittiin myöskin vaikuttajia mukaan, kelle lähetettiin semmoinen kodinpäivän paketti ennen, ennen kodinpäivän viettoa, ja kodinpäivää siis vietetään lokakuun alussa. Kyllä, lokakuun toinen lauantai. Kyllä, joo. Se oli tosi kiva se PR-lisä siihen, että vaikka meillä oli nämä yhdeksän vaikuttajaa, niin sitten tavallaan PR-pakettien kautta saatiin myös niitä vaikuttajia mukaan, jotka ei tullut sitten siihen meidän päävaikuttajaryhmään. Ja toki sitä kautta saatiin sitten myös lisää silmäpareja niin kuin kodinpäivälle ja etenkin just siihen innostamaan sitä kodinpäiväviettoa, että se ei ollut niin paljon sitä asumisoikeutta, vaan enemmän sitä kotoilua ja kodin merkitystä ja kodin tärkeyttä. Eli se on meidän Tärkeää, että se tulee kaikille, esiin, eikä välttämättä nyt ihan pelkästään asuntosäätiön nimissä. Ja siinähän oli hirveän hyvä onnistumisprosentti siinä niissä PR-lähetyksissä. Eli Eli lähti mukaan. Joo, joo eli, eli se, se nähtiin semmoisena päivänä, että tätä voidaan viettää, ja se oli ihan mielenkiintoista. Mutta osanahan puhuttiin myöskin sitten asumisoikeusasumisen hyödyistä, ja ohjattiin kuluttajia ottamaan selvää asuntosäätiöstä. Lisäskö tämä kampanja liikennettä teidän sivustolla, minkälaisia huomioita te teitte? Eli mm. tuliko lisää asiakaspalveluun kyselyjä ja, ja niin edelleen, niin mitä tapahtui? on ainakin verkkopalvelun liikennemäärässä ihan selvä niin nousu, kasvu tapahtui. Toki tehtiin muutakin ja siinä yhtä aikaa, niin kuin, jotka tuki toisiaan, mutta eniten varsinkin tämmöisen niin suoran liikenteen kasvu oli semmoista 15 prosenttia, mitä normaalisti tämmöisissä meille meillä ei ole tapahtunut, että se oli niin kuin selkeä niin kuin, mielestäni tästä kampanjasta niin kuin lähtöisin, lähtöisin. olevasin. Mm. Nehän oli niin kuin, mielettömän hyvät tuotot. Kyllä, kyllä. Minkälaisia haasteita tämmöinen toimiala luo sisällöntuottajalle? Se on varmaan... Parasta kysyä itse sisällön jotka ovat <laughs> mukana, mutta uskon, että mistä just puhuttiin aikaisemminkin, että on vielä aika tuntematon ala ja, tai niin kuin asumismuoto lähinnä, niin se va vaatii sen, että Vaikuttajat niin perehtyä asiaan. Et, et he on saattanut kuulla asiasta aikaisemmin, mutta se siihen, että mitä se oikeasti tarkoittaa ja mi mitä niin kuin toimenpiteitä tarvitaan, että saa asumisoikeusasunnon. Eli on varmaan niin kuin helpompi tehdä sisältöä jostain tietystä tuotteesta, mikä on niin kuin se, että ostamassa ostamasta kaupasta, että on tosi mm. hyvä, mä syön tätä jogurttia. Siihen nähden sitten, että, että puhutaan. Niin kuin Asunnosta, mikä on ensinnäkin koti tosi iso asia, ja sitten vielä, että sitä asuntoa ei voi vaan lähteä, että haempaa asuntosäätöltä asunnon, vaan siinä on kaikki niin kuin jonotusjärjestelmät sun muut, niin uskon, että se on ollut haasteellista, mutta mun mielestä onnistuvat kyllä tosi hyvin siinä. Mm, kyllä. Meidän on hyvä lopettaa tähän asiassa. Onnistuttiin tosi hyvin ja kiitoksia teille tästä. Me siirrytään seuraavaksi keskustelemaan... Ah, meillä on yleisön kysymyksiä. No niin, saatiin siellä chatti toimimaan. Hei, äm, siellä yleisö kysyy, että mitä palautetta kuluttajilta tai vaikuttajilta tuli tähän liittyen? No vaikuttajilta tuli mun mielestä ainakin ihan kivaa palautetta, että, että kertoo, että oli mukava päästä kertomaan sitten kodista ja asumisesta. Ja ilokseni on huomannut, että tämän kampanjan jälkeen niin vaikuttajat on vielä ollut asuntosäätiön seuraajina ja reagoinut meidän niin kuin muihinkin julkaisuihin mm. ja sisältöihin. Mutta ehkä saa suoraan kuluttajapalautta tai niin asuntosäätö tullut, mitä katsoin niitä kommentteja, mm -hmm. niin siellähän oli tosi kiva! Ja siellä niin kuin oikeasti sitten innostuttiin myös ja kysyttiin asumisoikeus asumisestakin, mm -hmm. eikä pelkästään mm -hmm. vaan sitten siitä, että onpa sulla kaunis koti tai muuta, mitä mm -hmm. yleensä tulee. Miten tätä vaikuttavuutta mitattiin? Tehtiinkö tämmöistä kampanjatutkimusta? Tehtiinkö me? Öö, siis on no, siis kampanjan tuloksethan se saatiin, niin. kyllä. Ja ne sitten katsot... me saatiin ne ne Kyllä, et, et, et siellä että siellä on nyt tosi hyvät ne katsontamäärät ja kaikki muut, että katsotaan mm -hmm. että toivotaan että brand trackingissa näkyy sitten myös niin kuin tarkemmin se, että miten niin. menestys että joo. Mitenkä... Sitä brändiin. Joo ja sitten kaikkiin yleisöltä tulleisiin kysymyksiin vastataan tapahtuman jälkeen julkaistavassa artikkelissa. Tämmöistä pyydettiin minulta sanomaan tähän. No niin, mutta hyvä. Hei, kiitoksia erittäin paljon tästä haastattelusta. Kiitos. Oli kiva, kun pääsitte tänne paikan päälle. Ja, ja nyt me jatketaan siis, äh, tosiaan mä tuossa äsken sanoin, eli, eli meidän strategi Lassi Suoranta hyppää tänne mun kanssa istumaan, ja me jutellaan siitä, että mitä tässä maailmantilanteessa kannattaisi markkinoinnissa tehdä, että mihin siirretään se katse nyt tällä hetkellä. Ja sitten tervetuloa jälleen takaisin. Me mennään aika vauhdikkaasti eteenpäin. Nyt on, nyt on kova, kova vauhti. Väh, kova. Vähän, vähän huimaa, mutta koitetaan pysyä mukana. Kyllä. Hei Lasti, kiva kun sä oot siinä istumassa mun vieressä. Mutta tota, ää, tällä hetkellä maailmantilanne vaikuttaa meidän kaikkien elämään tosi paljon ää, kuluttajina. Mehän mietitään hyvin vahvasti sitä, että mihin me niitä omia rahoja käytetään. Inflaatio, jyllää ja niin edelleen. Siksi se vaikuttaa myöskin vahvasti markkinointiin, markkinoinnin tekemiseen, niin on pakko miettiä, että miten se oma markkinointibudjetti käytetään. Mitä tämmöinen brändilojaliteetti, mitä sille tapahtuu tämmöisessä maailmantilanteessa, jolloin ollaan taantumassa? No joo, tosiaan niin, niin kuin hyvin tiedämme, että meitähän ympäröi lukuisa määrä megatrendejä ja jotkut on pysyvimpiä kuin toiset ja toiset vaihtuu nopeammin, mutta jos tosiaan nyt pureudutaan tuohon niin kun taloudelliseen epävarmuuteen ja sen vaikutukseen niin markkinoinnin toimiin, niin sanoit tuosta lojaliteetista, niin toi on varmaan semmoinen niin kun, tosi niin markkinointia määrittävä tekijä, mikä tulee ottaa huomioon. Et sehän tulee niin kun, oikeastaan kautta linjan, kun katsoo tutkimuksia, että mitä, mitä, sanotaan taantuman vaikutuksesta tai taloudellisen epävarmuuden vaikutuksesta kuluttajan käyttäytymiseen siellä ostopolulla, niin lojaliteetti on semmoinen, mikä laskee. Ja sehän kuulostaa ehkä niin, niin markkinojen korvaan, brändin vartijan korvaan helposti kauhealta asialta, mutta me nähdään kyllä, että siinä on niin kuin mahdollisuuksia ja paljon tehtävissä myös niin puolustusstrategiassa. No mutta mitä sitten, että jos me puhutaan ihan vaikuttajamarkkinoinnista, niin, niin miten tämmöisessä tilanteessa, niin miten kannattaisi toimia? No siis, Tuossa on ikään kuin, niin kuin hyökkäys- ja puolustusstrategia, mikä pitää ottaa huomioon. Että jos ajatellaan niin kuin, hyökkäysstrategiaa tässä, niin sehän on erinomainen mahdollisuus niin kuin, ottaa markkinaosuutta, koska brändiuskolliset kilpailijan brändiuskolliset ää, alkaa katsomaan ympärilleen, ovat niin kuin sanoitkin, että ovat osittain pakotettuja tekemään valintoja, mutta myös se niin kuin, ympäröivä tunnelma, maailman tilanne aiheuttaa sen, että ajatellaan, että koska. Monen muun täytyy tehdä valintoja, niin itsekin alkaa katselemaan ympärille. Niin siinä kohtaa tietysti ö, taitava valveutunut markkinoija tekee sen, että hän pyrkii ottamaan sitä markkinaosuutta sitten kilpailijoilta näiltä silmät auki, pälyt poistaneilta kilpailijan lojaalilta asiakkailta. Mutta sitten tosiaan vähintään yhtä tärkeä on se puolustustrategia, eli millä tapaa pystyt pitämään sinulle lojaalit asiakkaat sinulle lojaaleina myös tulevaisuudessa. Ja siinä mä näkisin, että vaikuttajamarkkinointi on parhaimmillaan, eli kun sä sitoutat sitä kohderyhmää, ole sun brändin puolella, sä saat sen brändiviestin vaikuttajamarkkinoinnin avulla menemään sinne perille, ja siellä nämä kuluttajat säilyy sun faneina, niin se puolustusstrategia, niin siinä mä näkisin, että vaikuttajamarkkinointi on kyllä tehokkain medialajista puhutaan kohta niistä sisällöistä, että minkälaisia sisältöjä kannattaa olla, mutta eikö tuossa kohti niin kuin, aika monelle varmaan tulee mieleen, että hei, nyt se taktinen olisi kaikista paras? No joo, siis eh, tämä on niin kuin nyt pitää myydä. Kyllä, ja täs, täs, tämä, täs. tämä, on niin havaittavissa, että kyllä mä luulen, että jokainen niin kuin markkinointia tekevä tuntee sen, niin kuin, sen, pahan silmän poltteen talousosastolta niskassaan, että nyt pitää, niin kuin, että riippumatta siitä, että missä vaiheessa sun vaikka tuoteperheessä, että missä vaiheessa niin kuin se asiakas on siellä ostopolulla, niin riippumatta siitä, niin tuntuu, että aina pitää saada niin kuin nopeita tuloksia. Että voi olla, että siellä sun vaikka niin kuin tuotteen tunnettuus ei ole riittävällä tasolla, mutta silti vaaditaan että nopeita tuloksia ja kaikki pitää näkyä konversiossa. Niin toi on tietysti semmoinen juttu, että mitä pitää harkita, että onko se edes mahdollista sun niin kuin ostopolulla. Mut jos brändilojaliteettia kasvatettaisiin ja, ja sitten niinku, jos mä mietin sitä taktista, niin voiko se taktinen kääntyä tämmöisessä maailmantilanteessa esimerkiksi vastaan? No siis kääntyy, ei, ehkä voisi sanoa, että taktinen kääntyy niinku vastaan, mutta siis se, että kyllähän sun, sun pitää niinku pitää huolet riippumatta siitä, että, että mikä niin maailmantilanne ympärillä on, niin kyllähän niin peruslainalaisuudet pitää niinku ymmärtää, että sulla tunnettuus pitää olla riittävällä tasolla, mm -hmm. jotta sä voit siirtyä siihen sitouttavan tekemiseen ennen kuin sitten voit mennä eteenpäin. Mutta kyllähän niin kun on olemassa tuoteryhmiä ja kategorioita, esimerkiksi elintarvikkeet, missä se ostopolku on lyhyempi mm -hmm. kuin vaikka se verta, vertaa autoteollisuuteen. Niin onhan se niin kun, tietysti semmoisessa kategoriassa, semmoisessa toimintaympäristössä, niin se taktinen on, niin sanotaan, että se on helpompi tehdä esimerkiksi yhdellä medialla, niin kuin tässä puhutaan vaikuttajamarkkinoinnista. Eli sä pystyt niin kun saamaan konversiossa näkyviä tuloksia aikaan, jos tunnet sen ostopolkusi ja tunnet, että se on riittävän lyhyt. Mm -hmm. Mutta siinäkin tosiaan se tunnettuus on tosi tärkeä, että se pitää rakentaa. Niin ja sä sanoit just tuosta, että, että esimerkiksi elintarvikkeessa tunnettuus on tosi tärkeää ja, ja ne on tämmöisiä välttämättömyystuotteita ja, ja niitä ostetaan nopeammin esimerkiksi jotain autoa tai asuntoa Kyllä. tai niin edelleen. Minkälaista se vaikuttaa markkinoinnin tulisi sit nyt, just, nyt just olla? Puhuttiin vähän ja puhuttiin mm. brändillisestä, mutta miten sä näet, että mitä se nyt pitäisi nimenomaan olla? No kyllä se, niin kun, se niin kun perusasia siinä on kuitenkin se, että sun pitää niin kun, pystyä viemään ne sun jo aiemmin kirjoitetun markkinointistrategian ydinviestit läpi. Eli monta kertaa tietysti tämmöinen niin kun, muuttuva megatrendien ympäristö aiheuttaa sen, että reagoidaan niin tosi äkäisiä nopeasti, mm. niin kyllä mä niin kun, niin kuin jos markkinoinnin kokonaisuutta ajatellaan, niin kehotan pitämään kuitenkin päätä kylmänä, että sulla on kuitenkin tieto niistä kriittisistä ydinviesteistä, mikä sun pitää kertoa siihen kohderyhmään siinä ostopolun eri vaiheessa. Että jos otetaan vaikka esimerkkinä se, että, että jos sun niin kuin kilpailuetu markkinassa on, että sun tuote on halvin, ja se on sun niin kuin, viesti, että tuote on halvin, ja se tulee niin kuin, brändiviestiin asti, se näkyy brändissä, ja se näkyy, se näkyy niin kuin, jinglestä filkkaan, niin se näkyy se mm -hmm. homma, niin kerro se vaikka Tällä hetkellä inflaatio aiheuttaa sen, että hinnat nousee, ja se, se voisi aiheuttaa niin kuin, tietynlaista varovaisuutta niin kuin, markkinoijan mielessä, että voiko tästä puhua tästä halvasta hinnasta, koska hinnat nousevat kuitenkin sen vajaan 10 prosenttia vuodessa. Mut jos se on sun ydinviesti, niin pidä pää kylmänä ja kerro sille kohderyhmälle se ydinviesti riippumatta siitä niin ympäröivästä maailmantilanteesta. Mm, niin kyllä se, se jaksaa kantaa sinne, sinne pidemmälle. Kerro vielä vähän enemmän siitä ostopolun vaikutuksesta niin kuin vaikuttajamarkkinoinnissa. Että miksi pitää ehdottomasti ymmärtää, missä vaiheessa ostopolkua asiakas on? Tuo toi, toi on varmaan totta kai niin kanavariipumaton, tai medialaji riippumaton, että, että sun pitää se ymmärtää. Mutta mut ehkä niin kuin miksi, miksi niin kuin vaikuttajamarkkinoissa sitä halutaan korostaa, niin varmaan syy on se, että, että niin kuin ymmärrys ehkä, vaikuttajamarkkinoinnin mahdollisuuksista ja siitä niin kuin sisällön laajuudesta, että kuinka paljon kuinka laajan osansa pysyt puhuttelemaan siitä asiakaspolusta tai ostopolusta, mm. sitä kohderyhmää erilaisilla viesteillä. Että monta kertaa niin kuin ajatellaan, että vaikuttajamarkkinointi sopii pelkästään sinne niin kuin, niin kuin funnelin alkupäähän, että ihan sinne bränditekemiseen ja sit sitouttamiseen. Sit mm. muilla medialajeilla otetaan sit sitä konversiota. Mutta kyllä se niin kuin, se ostopolun tunteminen, niin kuin puhuttiin siitä lyhyestä ostopolusta, niin se esimerkiksi mahdollistaa hyvinkin nopeiden, niin kuin hyvin nopean värähtelyn liiketoimintamittareissa myös. Mm, niin kuin tässä on vähän kuultu aiheesta jo e keissejä. Kyllä. Sukelletaan niiden sisältöjen pariin, eli, eli tota, vähän jo puhuttiin, mutta minkälaista vaikuttajamarkkinointia tässä maailman ajassa tulisi tehdä? Ollaan monelta osin näiden haasteiden ympäröimiä. No joo, siis sisällöllisesti niin kuin palataan tuohon, mistä puhuttiin sitä vahvuuksista siinä alussa. Eli se sitottaminen mm. on niin kuin tosi tärkeää, että sillä saa puolustat sitä sun omaa asemaa ja sitten se, että kuluttajien käyttäytyminen kun muuttuu siihen suuntaan, että he ovat herkemmin siirtyviä kilpailijan kenttä, niin se on tietysti se, mitä kannattaa tehdä. Se, että, että mitä se niin kuin sisältö on konkreettisesti. No, totta kai mm. meidän sanoa, että se sisältö on niin kuin aitoa. Mm. Ja, ja, se on inspiroivaa, mutta se, että mitä se kunkin kohdalla tarkoittaa, niin senhän sitten se niin kuin sanotaan, että se brändin asiantuntija, kuka siitä brändistä vastaa, niin se ymmärtää sitten sen, että minkälainen se brändiviesti tulee olla. Ja sitten sanotaan, että meidän niin vaikuttajamarkkinoinnin asiantuntijana on sitten olla siinä välissä ikään kuin tulkkina, että me tiedetään, että se sitten oikeat vaikuttajat kertovat sen viestin, se sisältölaji on oikea, se kerrotaan oikeassa kanavassa. Että se on varmasti se, mikä, mikä meidän rooli sitten tässä on. Ja se työ on aika iso, se on aika massiivinen, niin kuin tässä ollaan käyty niitä asioita läpi, että käydään tosi tarkasti läpi brand ja mietitään ja, ja, käydään läpi. Kyllä. Mutta tällä hetkellä esimerkiksi tuommoisesta sosiaalisesti tietoisesta sisällöstä on tunnistettava hyvin vahvasti, että kenelle puhutaan ja, ja miten, se, miten se yleisö reagoi, Kyllä. eikö vaan? Kyllä. ja se on, se on tietysti yksi semmoinen niin vaikuttajamarkkinoinnin vahvuus myös siinä niin kuin mitattavuudessa, eli että me pystytään niin kuin seuraamaan sitä, että resonoiko sisältö sillä tapaa, kun se on suunniteltu re resonoivan, ja toki se, että se pitää niin kuin alun perin ymmärtää, että tarvitsemmeko sitä resonointia siinä tavoitteessa, sieltä siinä kohtaa niin kuin markkinointia, ja jos sitä tarvitaan, niin sitä pystytään tosi hyvin mittaamaan, ja sen lisäksi, että sitä pystyy mittaamaan, niin pystytään sitä tosi hyvin myös optimoimaan, eli me tunnistetaan niitä sisältölajeja, mitkä toimii, sitä tavoitetta kohti, mikä on määritelty, ja sitten lisäämään sit sen tyyppistä sisältöä tai jalostaa sitä sen tyyppistä sisältöä sitten. Kyllä, se on, päästään nopeasti reagoimaan niihin kaikkiin, se on hirveän hirveä hyvä. Kyllä. Missä, onko tämä se, missä se vaikuttajamarkkinoinnin ma vahvuus tulee? Esimerkiksi kun mietitään sitten niin kun kanavastrategiaa, niin tämä nopea reagointi, vai mikä siellä on? No, se on se on yksi, mutta toki tokihan meillä on niin kuin paljon muitakin vahvuuksia kun vertaa muihin muihin medialajeihin. Ö, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin siitä että ehkä se niin kuin ymmärrys siitä että miten paljon vaikuttaa tai miten paljon mahdollisuuksia on tehdä niin kuin vaikuttaa vaikuttajamarkkinointia ja miten se sopii niin kuin useammalle asiakkaalle ja ehkä semmoinen niin kuin, jos niin kuin huolia miten niin vaikuttaa markkinoista on perinteisesti ollut, että jos vaikka ostovoimainen kohderyhmäni niin on plus 35, niin vaikuttajamarkkinointia ei kannata tehdä. Ja tämä on ehkä niin semmoinen harhakuva, harha siinä mielessä, joka, ja ennen kaikkea, että se muuttuu koko ajan. Että kyllä niin kuin demografisesti niin koko ajan enemmän ja enemmän on mahdollista saada myös sitä ostovoimasta plus 40 väkeä kiinni. Toki se painopiste on nuoremmissa, koska nuoremmat kuluttaa luonnollisesti sosiaalisen median sisältöjä enemmän. Mutta et kyllä se niin kuin koko ajan se demografia mahdollisuus myös laajenee. Kyllä, ja sitten voidaan hyödyntää mainontaa ja niin edelleen. Kyllä, Otetaan taas vähän muutamia yleisökysymyksiä. Ensimmäisenä, miten saadaan vaikuttavuutta mitattua, eli millaisia toimenpiteitä tarvitaan eri toimialoilla, esimerkiksi FMGC, jotta saadaan toimenpiteet näkymään brändin liiketoiminnassa? No siis tietysti se, että jos ajattelee niin kuin vaikuttavuuden mittareita, niin se, mm. silloin pitää tuntea, että taas palataan siihen niin kuin ostopolkuun, eli Eli ymmärtää niitä korrelaatioita siinä, että esimerkiksi, että mitenkä, miten tuota, se sitouttavuus vaikka vaikuttaa sitten sinne niin kuin konversioon. Eli ymmärtää sitä siirtymää, että, että mitä vaiheita sun pitää käydä siinä niin kuin ostopolulla läpi. Että monta kertaa tietysti olisi herkullinen mitata niin kuin ihan sieltä niin kuin alusta. Vaikka sanotaan, että ollaan ostopolun alussa, mm -hmm. niin sieltä olisi herkullista mitata sitten pelkkää konversioa. Mutta se nyt ei sillä niin oikein ole mahdollista. Seuraava kysymys. Minkälaisia alan trendejä tästä markkinatilanteesta kannattaa nostaa käytäntöön? Hyvä kysymys. No siis toimii niin kuin tuossa puhuttiinkin, että mitä ne niin kuin trendit on, että megatrendit vaikuttaa. Siellä on totta kai, Kyllä. Totta kai niin kuin, no, siis ympäristöasiat on ollut niin kuin tosi isona ja sitten tämä taloudellinen taantuma, mikä on niin kuin tällä hetkellä tosi isona. Mutta se, ja se äsken niinku sivuttiinkin se, että miten, miten siihen taantumaan kannattaa reagoida, mutta sitten ehkä jos ajatellaan sitä toinen, mikä on se ympäristöasia, miten reagoidaan, niin se, että se, si, no me kaikki tiedämme, mitä tarkoittaa viherpesu ja miten se mm -hmm. voi vaikuttaa niin kun haitallisesti brändin vaikutteen kautta, sisältö on sitten tasa-aidompaa, sitä pystyy, myös tämän pystyy huomioimaan paremmin. Vähän puhuttiin tuosta sosiaalisesti tietoisesta sisällöstä ja mä olin, mä olin yhdessä seminaarissa tuossa viime viikolla ja siellä puhuttiin tosi paljon erilaisista haasteista, että mitä meillä on tällä hetkellä. Mm. kyllä meidän pitää niin kuin hyvin vahvasti tietää, että minkälaisessa maailmantilanteessa me kaiken kaikkiaan ollaan, että ei pelkästään inflaatio, vaan myös niin kuin sä sanoit, vastuullisuus, ympäristö, ihmiset, kaikki tämmöiset asiat, kyllä. että ne pitää niin kuin hyvin vahvasti vahvasti pitää mielessä, että ne on, ne on tämän ajan trendejä Kyllä. tosi paljon. Sitten ehkä, jos ajattelee, niin kun, mitä tuossa niin todennäköisesti voidaan myös kysymyksellä tarkoittaa, niin kun puhutaan trendeistä, niin se, että et, et, mi, miten niin kun, käytännössä vaikuttaa markkinointia, tehdään meidän markkinassa, että mitä trendejä siinä on, niin se ehkä, niin kun, minkä haluan tässä kohtaa nostaa, että mehän elettiin niin kun, tapahtumien kanssa, ollaan eletty niin kun, todella synkkiä aikoja. ja tota, Ennen, ennen niin kuin pandemia puhuttiin siitä, että äh, trendinä on, ja se, se on niin kuin toimiva konsepti, että yhdistetään niin live-ulottuvuutta, on se sitten niin kuin verkossa tapahtuva liveä ja sitten siihen niin kuin vaikuttaja-julkaisuja päälle. Niin toi on varmasti semmoinen, mikä tulee nyt 2023 myös trendaamaan, että tapahtumat kiinnostaa ja mm -hmm. tapahtumilla on niin kuin tosi, hyvä, tosi hyvä vaikuttavuus. Kyllä, ihmiset haluaa käydä paikoissa ja nähdä ihmis muita ihmisiä ja, ja nähdään tapahtumia ylipäätään. Ja osana tarinaa ja ikään kuin myös niin sisällön lähteenä, niin ne toimii tosi hyvin. Kyllä, ja nehän on toiminut aikaisemmin tosi hyvin sisällön lähteenä. Siellä sä tapaat ihmisiä, saat mielenkiintoisia näkökulmia ja se on kivan näköistä ja liikkuvaa ja niin edelleen. Ja nyt kun puhutaan videosta esimerkiksi paljon, niin sehän on tosi kiinnostavaa. Mm -hmm. No mutta sitten... Meillä on viimeinen kysymys tuolla, minkälaisia toimenpiteitä tai vaikuttajamarkkinoinnin keinoja tarvitaan, jotta saadaan ostopolun loppupäässä olevat kiinni ja saadaan konversioita? Tämä on hyvä kysymys. Totta kai ensimmäisenä vastataan, että laitetaan julkaisuun joku personoitu koodi, alekoodi, mutta me ei ehkä tätä tässä kohtaa vastata, vaan nimenomaan tässä on se, että, se, että missä se korostuu, niin kun puhuttiin siitä lyhyen ostopolun. Niin tuotteesta tai tuotekategoriasta, mm. niin siitähän on niin kuin hyviä esimerkkejä meillä. Että meillä, on, meillä on esimerkiksi, Saijutakin taitaa vielä löytyä, niin Arlan Keso keissi, missä mm. on tosi, tosi hyvä esimerkki siitä, että miten äh, se konversio tapahtuu tosi lyhyessä aikavälissä siitä, kun aloitetaan melko alkupäästä funnelia, se markkinointiviestintä, niin siinä puhutaan niin kuin päivistä puhutaan, kun tuote liikkuu kivijalasta. Mutta sitten taas, et jos, jos ajatellaan, kun Lamborghini, italian urheiluautovalmistaja, meni, meni TikTokkiin, niin, niin, porukka puhui sitä, että mitä ihmettä täällä tapahtuu. Että, et niin kun, <tulua> et, to, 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 siellä siellä to, to, tilin profiili taisi olla jotain 15-16-vuotiaita seuraajia siellä, siellä niin et miksi? Et eihän tämä <tulua> ei, ei, yhtään autoa mene kaupaksi tähän kohderyhmään, mutta sitten Lamborghini oli tutkinut sen homman, että brändin, niin se fanius urheiluauto on ennen sitä ostosta, niin se pitää rakentaa, niin se oli, oli yli 10 mm. vuotta aikaisemmin, pitää aloittaa se rakentaminen, eli annetaan tavoitteita, kyllä, et, et, <laughs> juuri näin, ja sitten se, että et he ymmärtävät sen ostopolun, että se niin fanius pitää ruveta rakentamaan niin toistikymmentä vuotta aikaisemmin, sitten jos taas me myydään jotain elintarviketta, Kyllä, jos me, puhuit me... Siitä kesosta Kyllä, jos me myydään jogurttia, mm. niin ei sun tarvitse kymmentä vuotta aikaisemmin, alkaa asiakasta niin sanotusti kutkuttelemaan, että se kymmenen <tuh> vuoden päästä ostaa, että silloin se puhutaan päivistä. Eli se edelleen sanoi, että se ostopulun niin kuin tuntemus, että siihen niin kuin yhtä vastausta ei, ei niin kuin ole. Mutta esimerkiksi siitä kesosta puhuit, niin siinähän tehtiin myöskin sit niin pr toimenpiteitä ja saatiin sitä kautta, että sehän riippuu hyvin paljon, että mitä keinoja siellä käytetään. Elikkä Kesoa saatiin nostatettua sillä, että lisäksi laitettiin niinku PR-lähetyksiä ja saatiin ihmisiä kokeilemaan vaniljakesoa, mistä me puhutaan nyt Kyllä. tällä hetkellä. Se oli vähän erikoinen tuote, saatiin ihmiset nopeasti kokeilemaan, se oli helppo ostaa. Kyllä just näin. Joo. Hyvä, hei kiitoksia Lassi. Kiitos. Tästä me jatkamme töitämme täällä. Kiitoksia kaikille, kiitoksia täällä studiossa. Kiitos teille kaikille. ja tota, Tietysti me toivotaan sitä, että olette saaneet hyvin paljon inspiraatiota tästä webinaarista. Noita keissejä voi mennä tuonne kurkistelemaan meidän nettisivuille. Sieltä löytyy lisää meidän keissejä käydä katsomassa. Ja teille tulee sähköpostiin piakkoin linkki palautekyselyyn. Ja, ja tietystihän me arvostetaan sitä suuresti, jos jokaisella on pieni hetki aikaa vielä tämän jälkeen vastata siihen meidän palautekyselyyn, jotta me voidaan sitten parantaa vielä kohti seuraavaa webinaaria ja muuten, niin me toivotetaan oikein hyvää päivän jatkoa ja kiitos. Jos täällä minulle kuiskataan, täällä ohjataan studiosta, että tästä tulee vielä tallenne, kyllä, ja se tallenteen voi päästä katsomaan sitten myöhemmin ja jakaa myöskin eteenpäin. Kiitoksia kaikille ja ihanaa päivän jatkoa. Moikka! thank you